Emmi, tunnelmat. Kysyttiin tunnelmia. Siis meillähän on tunnelma täällä ihan loistava. Meillä on käynyt tosi paljon väkeä täällä meidän standilla. Meillä on käynyt tosi moni harjaamassa meidän tippejä täällä standilla. Et selkeästi Tiibetin terrieri kyllä kiinnostaa. Miten se päivä on mennyt? Onko ollut tylsää? Päivä on mennyt aika nopeasti, päivä on mennyt aika kiireisesti. 10 alkoi meidän standi ja aika pitkälti suoraan heti 10 täällä oli jo ensimmäiset vieraat katsomassa meidän koiria. Et ei tässä hirveästi ole tarvinnut istuskella, saati olla hiljaa. Miten sinulla on tommonen pieni mukana, niin onko niinku, kasvatetaanko hänet Tiibetin terrieri-ihmiseksi? Kysyttiin, että kasvatetaanko tästä pienestä Tiibetin terrieri-ihminen, niin todellakin kasvatetaan. Että meillä on kotona jo ensimmäinen Tiibetin terrieri pikkuihminen oottelemassa varmaan omaansa jo pikkuhiljaa, koska hän on ilmoittanut, että Otto, eli meidän tiibettiläinen, on hänen koira. Ja huomenna jatketaan? Huomenna jatketaan, me ollaan täällä taas 10-5 asti pyörimässä, niin tulkaa kattoo ja moikkaamaan. Ja tänäänkin vielä Ja huomenna on muuten Haulife-lavalla meidän esitys 11.30. Ja katsotaan huomenna mitä siitä tulee. Kiitos! Kiitos!